Oikein tervetuloa Valheim-videoon, joka on 6. jakso. Tässä videossa me mennään päihittämään vanhin ja katsomaan, että oisko Haldoria jossain päin ja suolla käymään. Laitetaanpa tavarat valmiiksi tohon vanhinin tappeluun, eli tulinuolet pitää tehdä, jotka on tuolla on tulinuolia. Tehdään jotain 100 kappaletta. Toivottavasti ne sitten riittää siihen tappeluun. Aha, loppu nuo pihkat. Vielä kerran tulinuolia. Noi, laitetaan pihkat takaisin. Ja puut tonne. Ja sit... Oho, mulla oli jäänyt tonnekin pihkaa. Nuo tonni. Periaatteessa tehdäänpä näin. Vastaan nyt iso chatti. Joo, just te ymmärrätte. Näitä on paljon. Aletaan ruoantekoon. Noin. Tossa tulee aika paljon elämää. Mutta mennään sitten vanhinin luo. No niin. Nyt ollaan täällä vanhinin luolla. Laitetaan nuo tohon. Otetaan vähän aikaa, että nuo ruuat ei pystytään syömään nuo paremmat ruuat. Otetaan vähän aikaa siihen. No niin. Oota. No niin. Nyt syöpä nuo. Syöpä tuo. Katu. Ja... syö sut. Laitetaan sitten 3 muinaissiementä sinne. Mihin se tulee? Sinne. Oi. Oi, nää on niin hyvät nää ER-liaksat. Oi. Oi. Oi, taas. Äkkiä just aika... Opa. Sitten otetaan täällä vähän enkä laitetaan nuoliin. Pum. Niin sä ammut. No voit sä noitakin rikkoa. Oi, taas kasvaa noita ruut. Ai, ruut. Oi, opo. Näyttää vähän pahalta on vähän aikaa. Otetaan ekkripon. Otetaan nuo. Okei, joo. Mä annan sun olla vähän rauhassa. Työstään tänne karkuun. Juokse. Noin. Oho. Ammutaan. Ai! Älä, ai! Miksi mä menin tohon? Mä oon kyllä viisas. Missä se sai HP takaisin? Tää on kyllä kestävä kaveri, kestävämpi kuin se Eiktyr. Puti. Kerkö mä hakkaa? Oi, nyt on. Jees, siihen se kukistui. Kuoli tohon tulen päälle vielä. Oli kyllä aika helppo silti taistella tätä vastaan. Mutta missä? Siinä on avain ja sit siinä on pää.
Otetaan täältä nää parit, mitä se rikko. Ja tehdään arkku tonne. Tänne missä meillä on portaali. Tehdään sinne arkku, mihin voidaan laittaa nuo kuparit, mitkä tuli. Kun mä tarvisin niitä viedä kotiin vielä. Sitten mennään sisään. Laitetaan ovi kiinni ja tehdään arkku. Arkku noin ja sit laitetaan tonne noin. Sitten kotia päin. No niin. Oho, väärä suunta. Jos sä äkkiä tonne. Viin tonne aloituspaikkaan. No niin, laitetaan tuohon sitten vanhinin trofee. Puunhakkuuta. Elämän palautuminen 30%. Tää on paljon parempi mitä ennen. Kun hakku ja tuo elämän palauttaminen on muuttunut. Aha. No, ei kiinnosta, mutta mennään kotia päin ja mennään samalla nukkumaan. No niin, onko täällä vieläkään porkkanat kasvanut? Kuinka kauan näihin vielä kestää? Ihan sama. Mennään nukkumaan. Hyvää huomenta. Laitetaan tänne. Ja sitten vaan tutkimaan tonne, missä se vanhin oli, että löytyykö ruota tai haldoria. Nois. Mennäänpä vaikka tonne etelään päin. Hei! Täällähän oli suo. Tää on kyllä aika innoittava messa tää suo. Ui, iljetysapua. Tota mä en uskalla vielä haastaa. 2 tähän luuranko. Olisiko täällä jossain niitä kryptiä? Siellä on 2 limaa. Moi. Miten menee? Oh, hei, tuolla on krypta. Pystytäänkö tota hakkaa? Pystytään. Otetaan tätä vähän mukaan. Ei, tuolla on tommonen iso tommonen. Mitäs täältä löytyy? Sieniä. Merkistään tää karttaan. Tohon. Ai. Sitten mennään pois. Oi, siihen oli semmonen. Se jäi siihen odottaa. Toivottavasti mä en kuole tuohon myrkytykseen. Mitä? Tuli noin. Epäreilua. Ei voi olla tosissaan. Missä ne mun tavarat? Niin mä kuolin. Siellä. Laitetaan vaatteet päälle. Käskylää tää on. Oi moi. Yhden tää villisika. Hei. Sää me tarvitaan. Noin. Kiitos. Mä nyt sulle taho tehdä yhtään mitään. Hei! Mä on karhu, me voitais tätä vastaan taistella. Moi. Ja sieltä tuli semmonen karhun B. Nytten me voidaan tehdä myös karhun talia. Tai matto. Mutta etsitään Haldur. Hetkonen, kattokaapa tätä. Onks tää samaa saarta? Tää ja tää. Jos tää on, no meidän pitää vaan päästä kattoo tuon kartan avulla, että onko. Oh.
Me oltais voitu vaan ihan hyvin kävellä tänne. Juosta tosta kipikapi tuota vaan tonne. Ei hyvänen aika. Oli tää toinen reittikin. No mutta mennäänpä kotia päin, kun tänne on tullut ihan kauhea pimeää, kun pelottaakin vielä paljon. Hei! Kattokaa kuka meitä vahtii. Mennään lähelle. Se kato. Ui vitsi, sit se tuo tänne tämmösen. Mutta tää on samaa saarta siis. Missä karhu? Siellä. Karhu. Ai! Oi. Oi. Ai. Tui. Tää on hapea tässä. Tää on pois. Missä karhu on? Aika mennä uimaan. Aika mennä uimista. Vai meneekö sä kalaa? Etsimään kalaa? Ei. Mihin sä aiot mennä? Se vaan katoos. What? No ikinä näin, että tommossa kävis. Okei, no mennään No niin, nyt ollaan täällä kotona ja katsotaan porkkana tilanne. Siinä on aika paljon porkkanoita kasvanut jo. Tulee paljon ruokaakin, mitä voi tehdä. Ja nyt me voidaan laittaa noita kasvamaan siemeniä ja porkkanoita. Ui, sieltä tuli tuplamäärä. Mut laitetaan kasvaa nämä. No niin. Sit vois muutas tehdä sen täällä. On tämä. Me tarvitaan lisää noita nahkaa. Sitten otetaan tää karhun päähine. Tää on kyllä aika hieno. Mä kyllä tykkään tästä. Tämmönen raro. Pystykö mä sitä parantaa? En pysy ja tarvii karhun nahkaa. Mutta lajitellaanpa nää kaikki tavarat tonne arkkuun. Tehdäänpä silleen, että rakennetaan nuo mehiläispesät, mutta me tarvitaan noita lisää puuta, joka ei riitä ihan kaikkiin mehiläispesiin. Sitten otetaan täältä, missä on pikkupölkyt. Niitä on 3 kappaletta, tuli lisää. 1, 2 ja 3. Sitten täältä ampiaispesä 1, 2, 3. Otetaan täältä kaikki munajat. Ja nuo on iloisia. Me voitais jättää tää jakso näihin mehiläisten pesien viereen. Ja tää jakso olisi tässä, eli se olisi morjesta.